Tanhuvaarassa on pääsykokeet kiivaimmillaan tässä juuri ja kuvailen palloiluhallissa, minkälaista kivaa täällä on, mutta se ei ollut oikeastaan se, miksi tänään Behind the Scenes-jaksoa kuvataan, vaan se, että huomasin, että tuonne huoneeseen piilotu hirvosen Jarmo, jonka piti siis arpoa tämä meidän kehonpainon voittaja, ja hän karkasi kunniksi sinne Portugaliin ja nyt mennään katsoa sitten, kyselee vähän, että miten tämä homma hoituu. Terve Jarmo. Päivää päivää. Moro moro. Hei, no niin. Mitäs ukkeli? Ei mitään. Pääsykokeita ollaan pitämässä juuri näille uusille opiskelijoille. Miltä se vaikuttaa? Ihan mukavalta, että siellä on nuoria tyttöjä ja poikia. Tänään on peruskoulupohjasta ja huomenna on ylioppilaspohjasta. No hei, sä oot tommosen niin kuin ikoni täällä Tanhuvaarassa. Kaikkihan sut tuntuu, jotka täällä ikinä käynyt, niin kuinka kauan sä oot ollut täällä Tanhuvaarassa? 23 vuotta, eli sehän tekee susta 35-vuotia, eikö vaan? 38-vuotia, joo, no, tyttö opiskelee tänne arvioi vähän sun ikää, mutta hei, sun piti arvoa meidän tuo kehonpaino leirin voittaja, sä karkasit tuonne Portugaliin jonkun kynäniska valmentajaksi, niin mites toi Portugalin leiri meni? Tosi hyvin, tällä kertaa ei meikäläinen edes palannut, että silloin se onnistui hyvin ja heitot sujuu hyvin ja harjoittelu sujuu hyvin. Ja tuli otettu 170 000 askelta itsekin. Ai, mä luulen, että ruuska ne otti. Ei, kun meikälle. No urheiluruudussakin kyllä aika timakkaan nousi se askel, kun siellä oli kuvattu sovit. Kyllä se vähän nousee. No hei, eihän tämmönen kiinnosta ketään, mutta sehän kiinnostaa kaikkia naisia tuolla, että paljon ruuskanen nostaa penkistä. Taitaa nostaa kapeassa penkissä 150 kiloa, että ei ole kovin vahva. Ei todellakaan. Verrattuna Seppo Rätyyn, niin ei juuri mitään. Ei. Mutta hei, ruuskanhan nyt taitaa kilpailla ekaa kertaa, niin huomenna itse asiassa. Huomenna, Dohassa. Dohassa. No mitkä sun mietteet ennen? Ootko ollut ruuskaseen yhteyksissä? Tänään ollaan viimeksi viestitelty, että viilikset on hyvät ja luulisin, että kasilla alkaa tulos näin. Yleensä ei ole alkanut. Niin joo, niin ensimmäinen kisa totta kai. Niin. No hei, onko sulla mitään paljastaa mitään niinku ruuskisen taustoista? Onko tapahtunut jotain hienoa tai jotain salaisuuksia, jos tämä on niinku näin meidän kesken tämä video, eihän tämä kukaan katso kuitenkaan? Niin. No ei ole mitään sen, niin tuli vaan viesti, että on 37. kerroksessa asuu aika korkealla ja lämpö on 45 astetta, että kun mä tarkennekin tosi hyvin. Kuka sillä kämppiksellä? Se on tuo pitkä mentero. Oho, siellähän on kova porukka. Ootko mulle milloin viimeksi siivonut tätä sun huonetta, koska täältähän löytyy vaikka minkälaista pokaalia ja mitäs täältä löytyy? Oi, täällä on patsas, mistä meillä oli kisaakin. Kallis patsas, monta tuhatta euroa. Milloin viimeksi oot siivonnut? Viime kesänä tehtiin suuri siivous, mutta se on vähän sotkeutunut välillä. Ja suurilla miehillä aina pikkuisia puutteita. Hei, eiköhän me lähdetä hoitaa meidän pääsykokeita loppuun ja kiitos tästä. Kiitos. Moro. Moro.